Okei, hei, tosiaan aloitellaan. Kiitos kutsusta, mahtavaa olla täällä tänään puhumassa. Tosiaan mun nimi on Ilona Hiila, tavoitatte mut Twitteristä, @IlonaHiila, toivottavasti saan paljon kommentteja sinne. Ja mut kutsuttiin tänne puhumaan journalismin tulevaisuudesta. Mutta ihan alkuun on pakko myöntää, että mä en ole toimittaja, enkä mä edusta mediaa, vaikka tulenkin firmasta, jonka nimi on Vapa Media. Mutta tietenkin tämä natiivimainonta ja myöskin journalismi on mulle hirveän tuttua, sillä meidän yritys, eli Vapa Media, auttaa suomalaisia huippubrändejä kuitenkin toimimaan julkaisijana verkossa, eli tekemään sitä hyvää sisältöä. No, tämä natiivimainonta on herättänyt tosi paljon keskustelua tämän kevään aikana, ainakin verkossa ja markkinointi-ihmisten keskuudessa, ja siihen on osallistunut tosi erilaisia toimijoita. Me ollaan osallistuttu siihen, Ellun kannat on osallistunut siihen, Yle on muun muassa osallistunut siihen, nyt ihan viimeisimpinä Allerin Pauli Aalto-Setälä on keskustellut tästä journalismin tulevaisuudesta ja myöskin brändisisällöstä. Yksi vakiokysymys, joka tässä keskustelussa on, on se, että voiko brändit pelastaa mediatalot? Ja tämä on totta kai hirveän hyvä kysymys, ja siihen yritän tänään vastata. Mutta ennen kuin mennään tähän vastaukseen, niin mennään sellainen pieni aikamatka taaksepäin, ja vastataan siihen, että miksi me ylipäätään ollaan tässä tilanteessa. Miksi brändit tekee sisältöä? No, huhuista huolimatta, kyse ei ole siitä, että pahat mainostoimistot olisi halunnut keksiä vain jotain lisämyytävää, eikä kyse myöskään ole siitä, että meillä olisi vain niin tyhmiä lukijoita, ettei ihmiset osaisi vaatia hyvää sisältöä tai laadukasta journalismia. Kyse on yksinkertaisesti siitä, että ihmisillä on tarvetta positiivisille ja laadukkaille sisällöille, mutta medioilla ei ole siinä uutisvirran keskellä yksinkertaisesti vaan resursseja enää tehdä sellaista sisältöä. No, mistä tämä johtuu? Tästä. Eli siis siitä, että mediat on jatkuvasti säästänyt siitä resurssista, jonka avulla niitä laadukkaita sisältöjä tehdään. No, mä tiedän Twitterin kautta, että täällä on paljon median edustajia. Yritän varmaan kiemurtelee siellä tuolilla ja miettiä, että no mut kun ei meillä ole rahaa pitää niitä ihmisiä töissä. Ei meillä ole rahaa pitää ihmisiä töissä, koska meillä ei ole enää lukijoita, joita myydään mainostajille, eli meillä ei ole enää yksinkertaisesti rahaa. Ja se on ihan totta. Medioilla ei ole enää lukijoita, koska mediat ei enää omista niitä kanavia. Medioilla ei ole enää yksinvaltaa siihen, miten tietoa jaetaan, tai yksinvaltaa siihen, kuka pääsee julkisuuteen. Loistavana esimerkkinä on Lennipäivä. Mä en tiedä, onko tämä teille tuttu, mutta tänään vietään Lennipäivää 4-vuotiaan Lennipojan kunniaksi. Ihmiset saavat pukeutua glitteriin tai sitten vaaleanpunaiseen. Ja tämä kertoo siitä, että myös muualla kuin median omissa kanavissa voi syntyä ilmiöitä. No, kun meillä on tullut nämä sosiaalisen median kanavat ja niin sanottu verkko 2.0, niin se on tarkoittanut sitä, että median tuotteen, eli sen mediatilan arvo, on romahtanut samalla kun tieto on demokratisoitunut. Toisin sanoen, se brändisisältö ei ole syntynyt missään tyhjiössä, vaan se vastaa siihen ilmiöön, mikä on syntynyt taas verkon kehittymisen kautta. Tämä romahdutti medioiden tuotteen arvon, joka ajoi mediat säästökuurille, joka aiheutti sen noidan kehän, ettei ole enää resursseja tehdä niitä hyviä, laadukkaita ja positiivisia sisältöjä. Ja tässä tilanteessa brändit täyttää sitä tyhjiötä, täyttää sitä tarvetta, joka lukijoilla kaikille meillä on. Ja ne tekee sen kanavissa, jotka on kaikille avoimia, tuottaen erittäin lukijalähtöistä ja laadukasta sisältöä. Tässä on taustalla meidän asiakkaan Nordean ajassa palvelu, jossa on hyvin erilaisia, hyvin erilaisille kohderyhmille tehtyjä sisältöjä. Ja väittäisin, että kyllä pitää pintansa, jos vertaillaan johonkin journalistisiin, esimerkiksi median tuottamiin sisältöihin. No, mitä tämä tarkoittaa? Tämä tarkoittaa sitä, että brändit ei tule pelastamaan journalismia, piste. Mutta minkä brändit pelastaa, niin sisällön. Brändit tulee pelastamaan mielenkiintoisen, laadukkaan ja viihdyttävän sisällön, eli ne tarinat, joita ihmiset haluaa lukea, katsoa ja kokea. Mutta on tosi tärkeää ymmärtää, että näitä tarinoita ei jaeta vain ja ainoastaan natiivimainonnan keinoin, vaan brändit tulee yhä vahvemmin rakentamaan kokonaisuuksia, joiden keskiössä on se oma media. Se natiivimainonta esimerkiksi medioiden sivuilla on vain yksi kanava sen oman viestin
levittämiseen. Mun mielestä on mahtavaa, että meillä on tällaisia natiivin mainontapäiviä. Viime viikolla oli IAB:n samankaltainen aamu, mutta natiivin mainonta, etenkin niissä medioiden sivuilla, joista mun pitää tänään puhua, on vain yksi kanava. Ja vaikka se on nyt uutta, niin mä väitän, että natiivin mainonta on vähän samanlainen termi kuin Facebook oli 7 vuotta sitten. Silloin joristi ja jauhettiin Facebookista ja kaikki ryntäsi sinne Facebookiin ja kokee, että tämä tulee varmaan pelastaa koko meidän liiketoiminnan. Mutta se Facebook, vähän niin kuin natiivin mainonta, on vain yksi kanava ja tärkeintä on kuitenkin se kokonaisuus. Mutta mä lupasin puhua journalismin tulevaisuudesta, koska totta kai se muutos on todellinen ja journalistit ja mediat painii aika isojen rakenteellisten muutosten keskellä. Ja jos brändit ei nyt sit mun väitteen mukaan pelastakaan sitä mediaa, niin kuka pelastaa? Pelastaako natiivimainonta nyt median? Mä myönnän, mä oon itsekin väläytellystä korttia, jossa sanotaan, että natiivimainonta voi pelastaa medioiden tulevaisuuden. Mutta kun mä oon miettinyt tätä vähän lisää, niin mä oon tajunnut, että natiivimainonta on medioille vain ja ainoastaan yksi liiketoiminnan muoto. Ja se oikeastaan tuo ratkaisuja vaan tähän asiaan. Eli siihen, että yhä useampi mainostaja etsii uudenlaisia tapoja saada viestiä eteenpäin. Kun me puhutaan natiivimainonnasta median pelastajana, niin meillä hirveän usein unohtuu se, että aika harva media Suomessa on täysin mainosrahoitteinen. Ja itse asiassa medioiden ongelmat ei ole vaan niissä mainosten myymisessä, vaan se on nimenomaan niiden lukijoiden saamisessa, koska ne lukijat on kadonnut uusiin kanaviin ja ne lukijat jopa nykyään kehtaa tehdä itsestä sisältöä. Se suurin ongelma onkin siinä, miten me saadaan lukijoita. Keskimääräinen aikauslehtien tilaajamäärä putoaa noin 7% vuosivauhtia. Se on ihan järkyttävän iso määrä. 7% joka ikinen vuosi. Ja totta kai tässä on poikkeuksia, mutta niin on poikkeuksia myös ylöspäin, niin että tuo luku on paljon suurempi. Ja tämä tarkoittaa sitä, että ilman lukijoita medioilla ei ole mainostajia, ja ilman mainostajia mediat ei voi tehdä natiivimainontaa. Eli tietysti mielessä se natiivimainonta on loistava vaihtoehto mainonnalle ja markkinoinnille, mutta se ei pelasta mediaa, sillä lukijat pelastaa median. Tämä ryhmä saattaa olla teille tuttu, joku ehkä jopa kuuluu tähän kyseiseen ryhmään ja ehkä muistaa tämän. Ja mä väitän, että tämä unohdettiin noin 7-6 vuotta sitten medioissa aika isolla kädellä. Se oli se aika, kun alettiin näkemään niitä ensimmäisiä romahduksia ja niitä ensimmäisiä ongelmia, jotka liittyy digitaaliseen sisältöön ja sen maksupolitiikkaan. Ja mun näkemyksen mukaan monessa mediatalossa tämä ryhmä unohtui niiden lakimiesten ja konsulttien viidakkoon. No nyt siellä yleisössä median edustajat taas kysyivät, että no okei, kyllä me tiedetään, että nämä lukijat on tärkeitä, mutta miten hiivatismi saadaan niitä lisää? Ja tietenkään ei ole olemassa mitään viisasten kiveä, kun mä voisin tässä nyt poimia, mutta mä uskon, että se vastaus voisi löytyä historiasta. Nimittäin, mediahan syntyi valistusaikana, ja mediat syntyi tarjoamaan ihmisille täysin uudenlaisia sisältökokemuksia, täysin uudenlaista tapaa viettää aikaa, mutta myöskin mediat tarjosivat ihmisille keinot voimaantua. Aikauslehdet tähän aikaan, ja ainakin mun näkemyksen mukaan osittain myös tänä päivänä, saa ihmiset toimimaan ja nykyyhteiskunta ja demokratia on aika paljon velkaa journalismille. Journalismin ansiosta ihmiset sai tietoa, jonka avulla he pystyvät alkaa vaikuttamaan myös asioihin. Ja mä uskon, että tässä on se salaisuus. Mä uskon, että median tulevaisuus riippuu siitä, kuinka hyvin ensinnäkin pystytään tarjoamaan upeata, rikasta, yllätyksellistä ja uutta sisältöä hyvin erilaisissa sisältömuodoissa. Ja toisaalta myös siitä, että kuinka hyvin mediat onnistuu voimaannuttamaan ihmisiä. No, natiivimainonnalla on rooli tässä ensimmäisessä, tässä rikkaassa sisällössä. Nimittäin natiivimainonnan resursseilla myös perinteinen media voi tehdä paljon yllätyksellisempää ja uuden tyyppistä sisältöä. Mutta sitten tässä toisessa, tässä voimaantumisessa, niin siitä me löydetään vastaus taas digitalisaatiosta. Mä uskon, että medioiden täytyy kehittää uudenlaisia palveluita ja kanavia, jotka voimaannuttaa nimenomaan niitä lukijoita ja yleisöjä, ei niitä toimittajia.
blogiportaalit, esimerkiksi A-lehtien Lili-palvelu, on mun mielestä semmoinen ensimmäinen, ehkä hyvin alkeellinen esimerkki siitä, mitä tarkoittaa voimaannuttaa ihmisiä toimimaan, mutta se ehkä kuvaa hyvin sitä, mitä mä tarkoitan. Se rikas sisältö, yleisön voimaannuttaminen, on se kokonaisuus, joka saa medioille lukijoita, ja sitä kautta totta kai saadaan myös rahaa siihen kehitykseen mainostulojen kautta. Mä uskon, että medioilla on rooli tulevaisuudessa. Mä toivon, että se on tosi iso. Mutta medioiden on myös hyväksyttävä se, että ne ei enää hallitse sitä kanavaa eikä sitä tietoa. Medioiden on ymmärrettävä, että lukijat on niiden tärkein voimavara, ja mitä kohdennetummin yksi palvelu voi tavoittaa hyvin isoja massoja, sitä enemmän se pystyy myös tuottamaan liikevaihtoa. Tämän takia mä uskon, että suomalaisessa mediassa tullaan siirtymään pois tästä. Eli siirrytään pois tämmöisistä yksittäisistä pienistä alustoista, jotka on saman mediatalon alla, lähemmäs tätä. Mä en tiedä, onko tämä tuttu teille kaikille, mutta BuzzFeed on tämmöinen ehkä maailman menestyneimpiä mediataloja tällä hetkellä. Ja ne tunnetaan usein tällaisista erilaisista kyselyistä. 20 kysymystä, joiden avulla voit selvittää, oletko yli 30. Mutta oikeastaan BuzzFeed ei tee vaan niitä, vaan BuzzFeed tarjoaa tosi erilaisille kohderyhmille sisältöä tosi erilaisista näkökulmista. Ne tarjoaa sisältöä uutisnäkökulmasta, teknologian näkökulmasta, ruokanäkökulmasta ja viihden näkökulmasta. Ja tässä on vain muutama aihealue, jota BuzzFeed kattaa. Ja minkä takia tämä on niin menestyksessä tämä BuzzFeed? On sen takia, että ne saavuttaa ihan älyttömän suuren yleisömassan, koska ne tarjoaa niin monelle eri kohderyhmälle kiinnostavaa sisältöä. Ja tämä on tietenkin ihan älyttömän kiinnostavaa mainostajille. Paljon kohderyhmiä, joita ei voida tavoittaa sen oman median kautta ainoastaan. Mä uskon, että tämä muutos, tämä suomalaisten medioiden jollain tavalla yhteenliittyminen tai näiden isojen portaalien rakentaminen tapahtuu hyvin nopeasti, ehkä seuraavan 5 vuoden sisällä. Mutta jos heittäydytään ihan villiksi ja katsotaan, mitä tapahtuu 10 vuoden kuluttua, niin mä uskon, että ne menestyjät silloin tulee olemaan niitä, jotka pystyy luomaan näitä kokonaisuuksia, jotka kattaa monia eri aihealueita ja saa monia eri ihmisiä, jotka pystyy myös rakentamaan digitaalisia palveluita, jos ihmiset pystyy tekemään jotain, jotka saa ihmisiä toimimaan uudenlaisen yhteiskunnan kautta. No, median tulevaisuus on mun mielestä täynnä mahdollisuuksia, mutta niin kuin mä sanoin, niin vanhat ajat ja etenkin ne vanhat tavat ei tule enää takaisin. Ja tämän takia mä haluan jättää mun esityksen lausahdukseen, joka toivottavasti on alku jollekin uudelle. Kiitos.